hieno. Hyvät teknit toimimaan tähän päälle. Joo, se ei haittaa. Morjesta, Project Trout täällä taas. Me ollaan lähdetty nyt aukaisemaan meidän kevään koskikalastussettiä ja ei oo vielä korri-aika oikein käsillä, vaikka lumet sulaakin jo kovaa vauhtia, mutta varmaan pian niitäkin rupeaa näkymään. Tänään meillä on tosiaan kolmaskin kaveri mukana täällä reissussa ja meillä onkin semmonen pieni lisämauste taas, että meillä koitetaan saada tälle miehelle ensimmäinen keskisuomalainen reittitaimen. Joo, terve vaan. Mun nimi on Santtu ja nyt ensimmäistä kertaa Keski-Suomen virtaavilla vesillä, että Lapista tämmönen koskikalastus on jonkun verran tuttua, mutta ei näin etelässä päin vielä ole tullut käytyä. Katsotaan mitä tässä saadaan aikaa ja toivotaan, että sieltä saadaan virvelimiehellekin yksi kala kaidattua. Ja kokeillaan parhaamme. Katsotaan mitä tapahtuu ja mitä päivä tuo tullessa. Kyllä vaan. Näillä eväillä sitten vaan kohti päivähaasteita. On aika liukkaan näköistä kyllä rannat, että saa kyllä tosissaan olla varovainen nyt kun hyppii tuossa kivillä. Onko täällä ollut minkä tyyppisellä räsäsvärityksellä? Tero tietää, kun on ehkä heittänytkin. Joo, en usko, että tuossa lusikan kanssa on niin hirveätä väliä, että meillä on tumma vesi. Meillä on kuitenkin kalastaa istaritaimenta. Keskivertokala on aika pieni. Ei oo mitään järjenjättiläisiä vielä. Hyvän näköinen tuolla toi kosken juoksu. Laskee aika kivasti tähän ja virta vähän tyyntyy ja varmaan onko tuossa syvempää vähän tuossa keskellä. No siinä on vähän syvempää ja nyt tosiaan kun ollaan tälleen maaliskuulla ja vesi on tosi kylmää, niin se oletettu kalanpaikka on nimenomaan siinä vähän rauhallisemman virran puolella. Näinpä. Että ihan suora tää koskealunen, mistä näkyy tää virta, mikä tulee tätä rantaa pitkin, niin siinä on varsinkin tuolla ylempänä on pikkusen kova virta tähän aikaan vuodesta. Siinä voi totta kai joku kala olla, että sekin meidän kannattaa kopasta siitä, mutta se oletettu kalanpaikka on sitten toi virran reuna ja toi niinku syvän. Ja se varmaan voi olla se kala aika tuolla niinku reunassakin. Tästä pääsee nyt ainakin mä pääsen virvelillä heittää aika hyvin tonne vastarannalle asti. Joo. Siellä näkyy aika melkein jopa seisoo vesi tuolla ton ison kiven juurella. Joo, se on just näin. Niin sieltä voi löytyä. Kyllä. Tuolta toista puolelta me on saatukin ihan rannan läheltä kaloja. Ei muuta kuule kuin heittää. Lähdetään kokeilemaan. Joutsenia. Jep. Sieltä vaan eka löytyy. Olinko mä sen tästä? Jotakin järkevää. Tarvitse apuja. No mä sen varmaan tosta yleitän ottamaan. Tämmönen kotikutoinen lumella käsien kastelu, kun ei nyt yletä tonne veteen tästä jallatan päältä, mutta sieltä saatiin nyt kalatili auki pienellä taimenella. Ai kun se on sotkeutunut tonne. Pienellä taimenella. Vähän on nyt vaikeet nämä olosuhteet kyllä tässä rannalla, kun on tämmönen niinku, nää on sulanut nää jäät tästä, nämä kaikki jäät viettää tonne virtaan päin. On tosi liukkaa tää niinku vaikeeta liikkua nyt, niin on vähän tämmöstä kurottelua ja ronkkimista tää touhu nyt. Ollaan varovaisia ja pidetään järki päässä ja sit varsinkin jos tulee isompia kaloja, niin sit on pakko liikkua vähän helpommille rantautuspaikoille, että pystyy sen käsittelemään niin kuin järkevästi. Mutta päivä on kalojenkin osalta nyt saatu auki. En säkähtänyt. Siitä tippui jäät läpi. Sieltähän tuli ensimmäinen perhon menetys. No, mutta ainakin se perho meni siellä, missä sen pitääkin. Eli jossain kivien välissä.
Tarjotaan vähän ärsympää seuraavaksi. Jos ne kalat tykkäis tämmösestä miehekkään pinkistä liitsistä. Testosteronia tihkuva suorastaan. Mä varmaan vedetty tänne. Päivän toinen. Siltä puuttuu toinen eka ja evä. Evä puuttuu tätä etuelistä. Onhan täällä kaloja. Ei mitään jättiläisiä, mutta onhan täällä kaloja. Kyllä mä vähän niinku ihmettelisin, jos tossa ei olisi yhtäkään yli 40 senttistä kalaa. Se on sit ihan eri asia, että saadaanko me tällä meidän töhellyksellä niitä ottamaan. Mutta... Täällä on varmaan kaasu jossakin. Kyllä. Jaa, nyt on kahvihetki. Joo, nyt keitellään kahvea. Mitä sä Santtu on nyt tykännyt tästä talvikoskikalastuksesta? Miltä tuntuu? Tää on kyllä ihan mukavaa hommaa. Teillä nyt tietysti kausi jatkuu aina ympäri vuoden, mutta mulle tää on vähän tämmönen aikainen kauden aloitus. Tietysti lunta nyt ei ole enää ihan hirveästi, että pellot tuolla melkein vihertää, mutta tässä joen suunnassa on kyllä jäätä ja lunta. Oikein mukava heitellä tosta. Vähän on lipokkaat noin reunat tuossa koskessa, mutta ei ole muuten kaupallinen yhteistyö. Mitkä teidän lähestymiserot nyt oli tähän tuolla verhovehkeellä tähän tämän päivän kalastukseen? Ne on aika erityyppiset tosiaan nämä meidän tekniikat, millä ollaan kalastettu. Mullahan on kelluva heittosiima ja tavallaan sit sen päästä sitten roikkuu vaan perukkeen, mitä on sitten jotain kuulollisia liitsejä tai streamereita. Joo. Mulla ei ole ihan niin yhtä hyvä tuntuma siihen perhoon sitten tietysti, eikä se mene ehkä ihan niin syvällekään kuin mitä Tero heittää tuolla nymfisetillä. Niin, painavaa liitsiä. Ohkanen pitkä siimo ja parempi tuntuma siihen. Ja ehkä vähän sellainen omintakeinen tapa, miten mä tuolla nyt kalastan, että varmaan noin niin oikeat tekijät nauraa, kun katsoo sitä videota, että mitä ihmettä toi säätää. Heittää ihan liian pitkälle ja ei ole koko aikaa perho edes oikein päin veneessä, sitten tulee välillä vähän mitään sattuu. Kyllä se kalalle näyttää maistunut. Se on ainoa tänään, mihin on tullut tarkkaan ja sen saa ainakin tonne heitettyä meikäläisenkin heittotaidolla pitkälle ja sen saa uppoamaan. Ja kyllä kai se kyllä suurin piirtein saa kontrolloitua, se ei se mitään kaunista varmasti se uinti ole. Mulla ei ole ollut vielä tapahtumia, mutta en tiedä, mä lähdin aika värikkäällä liikkeelle. Lusikkaa on heittänyt ja vähän lippaa. Et ehkä tässä täytyy nyt kahvitauon jälkeen vaihtaa vähän tummempaa, jos sillä nappaisi paremmin. Hyvä. Ei ole vielä napsunut. Ehkä se vielä tässä. Johan tässä ollaan pitkällä iltapäivän puolella. Varmaan aika jo syödä jotakin. Ei kalaa syö. Keli rupesi muuttua vähän kivemmän näköiseksi. Niin. Aurinko. Saa nähdä, tekeekö se jotain muutosta. Vähän on skeptinen kyllä, mutta onko vielä taidot tallella.
Nyt se petti se jää sitten tuosta matkalla. No päivähän sitä on odotettu. Nyt jos se ottaa tuolla vieheellä kala, millä mä oon heittänyt 10,5 tuntia. Mua harmittaa. Sillä on kyllä riski se. Tää ei ole muutama heitä haittanut koskella virvelillä. Se on ruvennut se meidän reitti siitä vähän hapertumaan. Joo. Pienempi. Oliko siinä muuten se Tämä luhako. Niin se Kyllä. possuliassa pyöritään sen luvassa. Joo siis. Sehän on siis puhdistunut kyllä tässä prosessissa. En tiedä. On kyllä semmoista pöpertaa sitten. Tässä varmaan Kostinen Tonin tulee näyttää meille, mitä oikeasti kuuluu kaataa. Ei, johan tässä on lämpöä ja makua. Joo, ei oo kyllä ollut kalallisesti mikään juhlapäivä tänään. Et alkuun tuli ne pari pikkutaimenta ja yksi karkas sitten ihan kuollut loppupäivä. Sulla ei vissiin mitään. Onko ollut tärppiäkään? No yksi ehkä tärppi oli tossa, että pinnasta. Kävi ja tein vastarin, niin uistilleesi suoraan melkein itteenpäin, mutta Joo. ei oikein muuten ollut. Joo, eiköhän se ole sitä vaille, jos vedetään tästä ruuat nassuun ja lähdetään sitten vähän kamppeita pakkailemaan ja varmaan autoa kohti. Tää varmaan rupeaa riittää yhdelle päivälle. Joo, mutta ihan mukava reissu ja mukava päästä aloittamaan kausikin tälleen aika aikaisessa vaiheessa kevättä, niin tästä on hyvä jatkaa. Kyllä vaan. Toivotaan, että seuraavalla kerralla tulisi vähän enemmän vielä kalaa.